Moi kaikille! Mä oon Valeria, kynsiteknikko. Edellisessä My Day-videossa mä lupasin näyttää teille, miten tehdään vähän erilainen kynsidesign. Manikyyri ennen näyttää muuten tosi hyvältä, vaikka siitä on jo 4 viikkoa. Mä aloitin poistamalla geelin ja tein sitten konemanikyyrin. Sen jälkeen vahvistin kynnet geelillä. Tätä designia varten kynsi pitää ensin peittää valkoisella tai mustalla geelilakalla. Märän geelilakan päälle laitetaan saippuasta tehtyä vaahtoa ja sitten käsi menee lamppuun. Kun se kuivuu, kuplat poksahtelee ja vaahto häviää melkein kokonaan, mutta jäljet jää ja ne näyttää ihan kuun kraatereilta. Niiden kraatereiden päälle mä laitan Cat's Eye geelilakkaa ja käytän magneettia, että lopputulos olisi vieläkin erikoisempi. Kun se on kovettunut, viilaan vähän pintaa, jotta designin koko kauneus tulee esiin. Lopuksi laitetaan päällyslakka ja valmis. Tästä tuli tosi siisti manikyyri. Kirjoittakaa kommenteihin, mitä haluaisitte nähdä seuraavassa videossa. Moikka!